Mitäs bändi on ollut sitten mukavin tuottaa? Mukavin tuottaa. Vaikeat sanoa yhtä. Enkä myöskään sitä, että mitään huonointa ollut tuottaa. Et ei voi niinku sanoa yhtä hommaa, mutta kaikki sellaiset duunit on aina kivoja, jos niinku... Yleensä mukavimmat duunit on niin, että jos on bändi, joka ottaa vastaan ideoita, koska yleensä ison ongelma, varsinkin nuorissa bändeissä, jotka ei paljon studiossa ollut, on se, että joku jätkä tai useampi jätkä bändistä on niin selvä visio itsellään, sit, joka ei välttämättä ole kuitenkaan ihan järkevä visio, tai se, että voi sanoa, että hei, mun mielestä juttu pitäisi tehdä näin. Tuotteena sä tiedät, että sä oot kokeillut, jos on 10 kertaa aikoinaan, ja se ei toimi se idea, mutta sun on pakko näyttää bändin jätkille se, ja siinä voi mennä 2 päivää hukkaan. Mutta semmoiset, että yhteistyössä, jos menee peliin ja sanotaan näin, että ehkä ne ruokkii eniten, että jos on tehnyt useamman jutun jonkun bändin kanssa ja se yhteistyö sitten kehittyy siitä ja luotostaso on kiinni oikeastaan kokonaan. Vaikea sanoa, mukavimmat on ehkä semmoiset, jos on saanut jonkun laulajan tai jonkun vokaalijätkän paremmaksi, koska se on niinku semmoista konkreettista, tiedät, että sun on vaikea saada kitaristia paremmaksi studiossa soittajana. Totta kai voi niinku juttuja saada sinne, mutta jos selvästi huomaa, että jätkää mä oon nyt auttanut, että tämä juttu on mennyt askeleen tai pari eteenpäin siitä, kun mitä nuo kundit tuli eteen, niin on ne, jotka ruokkii itseänsä eniten. Mietin, että täälläkin on varmaan käynyt aika monennäköistä säätäjää, niin tuleeko mitään tämmöisiä legendaarisia säätötilanteita mieleen? Tai tämmöistä kohellusmeininkiä? No onhan niitä ollut ties mitä, että pahimmasta kohelta, jos mä muistan itse asiassa tässä tilassa päin miksaamassa silloin, kun duunasin. Itse asiassa Ghost Brigadeen miksasin silloin ja yksi vanhemman polven miksaaja tuli viereen seisomaan, kun mä duunasin ja se kusi housuunsa ja sai alkoholimyrkytyksen samalla se jätkä. Se konttaili taas studiossa kuset housussa ja spyttäili omalle paidalle ja mä yritin tehdä siinä duuni. Soitin ambulanssia, tulkaa hakee vittua sitä. Mä kuulin, että se oli meinas kuolla se äijä. Okay, no mutta sitten positiivisia juttuja, niin vittu kun muistaa sen nimi, Screaming Trees laulaja. Vittu, mikä se nimi on? Laulu Kotsassa, Queens of the Stone Ageissakin. Siis Josh Homme. Ei, kun laulaja, pelkästään laulaja. Siis tää Seattle-mies. Perkeleet on pää nyt tyhjä. No. Vittu oli tyhmä juttu. Trukkeri lippis päässä aina. Mun pitäisi tietää, kun mulla on ihan blokki. Marko Lanekan. No, nimenomaan. No. Niin, vittu, jota mä vielä dikkaan paljon, jos mä muistan sen nimeni. Mutta toissa vuonna mä tulin studioon ja tuossa käytävällä makasi joku jätkä, jolla oli trukkeriliippis naamalla tälleen näin. Sitten mä kysyin Hannulta, että kuka vittu toi, ja sanoin, että en mä tee joku juoppoa. Ja se oli Lanakan. Meillä oli Tavastialla se kakkosbändikaan keikkaa, ja tuli tänne nauhoittaa yhden biisin. Siinä samalla, mutta joku vitu juoppo makaa tuossa sohvalla. Et kun olisi tiennyt kukaan hemmonen, olisi kyllä mennyt. Sitten kyllä myöhemmin selvisi. Siinä oli myös kylmä jätkä, sillä oli oma tuottaja mukana tietysti Jenkeistä ja yksi Mikko, joka oli täällä silloin duunissa, niin nauhoitti sen jutun ja se briefattiin sille etukäteen, että no training, no soundcheck. Se kundi makasi tuossa, nousi sieltä sohvalta, sanoi roll, nauha päälle, sitten se lauloi se kerran, meni takas makasi ja se oli siinä. Mutta sekoilua nyt on liikaa. Onhan täällä tehty, aikoinaan ATV:llä oli ihan ohjelmakin tässä studiosekoiluista. Nyt on nyt vähän vaikeaa. Joskus Mairi Petri sanoi hyvin, että muista kuka siltä kysyy, että mitkä on tuottajan tärkeimmät ominaisuudet, niin pitää sekoilla, dokailla, hikoilla ja välillä vittuilla. Se on siinä. Onko sulla muuten mitään henkilökohtaisesti lempituottaja? Aika tyhmää edes sanoa yhtä, mutta vitun tyhmää edes sanoa Rick Rubin, mutta pakko se on sanoa, koska se on semmoinen tyyppi, joka on kuitenkin kultasormi tai kultakorva, miten vaan haluan sanoa. Se on niitä harvoja tyyppejä. No nythän tämä Brendan O'Brien, joka teki uuden ACDC esimerkiksi, sehän on esimerkiksi Rick Rubinin vanha nauhoittaja. Kaikki nuo jätkät Jenkeissä, jotka tekee rock soundia, ne on jotenkin tullut Rick Rubinin kautta siihen juttuun. Ja se on se tyyppi, joka en ikinä osaisi itse päästää semmoista ns. Niin kuin pohja perussoundia narulle.
sitä ruuttuisi niin väkisin miksaamaan ja parantelemaan. Se on kundi, joka osaa ja jostain syystä tehdä se juttu niin vitu hyvin, että eihän se itse niitä nappuloita väännä, mutta kuitenkin jokuhan joskus oli selittänyt tätä, että Rubin ei tajua niin itse tekniikasta mitään. Oli testannut sitä, että joku taajuus tuolla häiritsee, niin se on saman tien sanonut, että 700 Hz miinus 3 dB. Niin kuin tiedät sä, että se halusi itsekin näyttää se, että kyllä se on tekijämiehen. Se ei ikinä itse soittanut mitään. Mutta ihan totta kai mulla se lähtee Danzig-keikoista ja sieltä lähtee se kuiva soundi. Et joka on taas, Rick Rubin taas yrittää, tai se alkuperäinen juttu sillä, että se yrittää tehdä Back in Blackia uudelleen. Se on sen soundin, niin kuin sen mielestä on soundista paras on se, eli tämä Young, jatka Angus Serkku, joka teki se Steve Upper lipi ACDCille. Ylipäätään se, että nykypäivänä vähemmän edittiä, enemmän soittoa, enemmän tunnetta. Kaikki sellaiset tuotteet, jotka pyrkii siihen, on hyvä. Hei, mutta kohta lähdetään vähän tutkimaan noita studiotiloja, mutta sitä ennen voitaisiin lähteä katsoa meikä tekemä Himi-haastattelu viime kesän Ruisrockista. Ja perinteiseen tapaan Himi ja Kippo roi Heldan festari tuossa uutena vuotena. Ja katsotaan, mitä Ville Vallolla oli sanottavaa hänen miespuolisista faneistaan sekä muista kaikista kivasta. Ja kohta palataan tänne Seawolf-studioon yhdessä Aaron ja Gestareen kanssa. Palataan kohta asiaan.